Hei Saan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tällä videolla me reagoidaan muutamaan mun yksityiseen videoon. Jos sä haluat toisen osan tällaista videoa, että mä reagoin mun yksityisiin videoihin, niin niitä yksityisiä videoita riittää kyllä vielä tämän jälkeenkin. Niin sit mä voin reagoida niihin, niin pistä videolle peukku pystyyn, tilaa kanava, pistä kello päälle ja kommentoi alas, että sä haluat uuden osan. Eiköhän lähetä tästä suoraan vaan mun ensimmäiseen videoon. Ja tää ei oo ihan ensimmäinen video, mutta tää on ensimmäinen video, mikä täällä mun YouTube-kanavalla on. Okei, ja nyt lähetään videoon. Moikka! Eli siis tänään me vähän syödään omenaa ja sitten piirellään ja juodaan myös vähän vettä. No ekaks tässä ei niinku nyt kuulu oikein mitään, kun mä laitoin ton taustamusiikin näköjään ton aika kovalle. Sitten toi on tosi kiva tuolla ylhäällä toi Kinemasterin toi logo. Sitten mun hiukset on todella hienot. Ja sitten mun äänikin on tosi hieno. Mä en saa oikein mun puheesta mitään selvää, kun tuolla toi musiikki jollain sataa sen. Okei, eli nyt piirretään muut tuohon paperille. Katsotaan, millaista tuli. Okei. Mistäköhän noin silmällä sitten on tullut? Okei, seuraavaksi me otetaan Summer Bucket List 2017 video. Eli missä mä siis kerron sen listan sisällön. Ja siitä listalta mä sain ehkä kokonaan 3 juttua tehtyä. Enkä mä tehnyt sit sitä rangaistusvideoa. Ja mä muistan, että tää alku oli mun mielestä silloin niinku tosi hauska. Mut nyt katsotaan. Tosi hyvin tarkentaa, on siis tosi hyvin ainakin tarkentanut toi. Sitten toi mun kampaus on myös tosi hieno. Ja toi vihreä ponnari onneksi ei yhtään erotu tuolta hiuksista. Tällä videolla. Mitä sanoin? Kyllä on ollut hauskaa alku tosissaan. En tehnyt. Eli lennettiin käy kahden artistin keikalla. En käynyt. Onnistuuko tää, mutta toivottavasti onnistuu. Tän oli tarkoitus pysyä silloin myös julkisena, mutta kun tuosta videosta tuli aika lyhyt ja tää ei ollut mikään kauhean, ehkä kuitenkaan oli hyvä video, mutta siis nyt lähtee. Hei Sani ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tällä videolla mun vieraana on Titta Yleltä. Ja tänään me tehdään paljon pyydetty Älä naura -haaste. Tää on mulle nyt ihan uutta. Mä en kyllä oikeesti yhtään tiedä. Jos mä nauran tässä, niin naurataanko sua? Joo. Haluut sä kuulla joku vitsi vai? Paikka. Joo. Mä... Paikka. Se pupu. Ja taas toi ponnari. Ja sit tossa Esa on tollanen niinku tollanen läjä. Niinku näin oli ne hiukset. Näin. Apteekki, oot sä kuullut sitä? En oo. Se on kyllä tosi huono vitsi. Ja sitten mä yleensä ite nauramaan siinä, niin mä pääsen loppuun. Ja sitten mä en muista sitä loppuun. Kelpaako se sulle? Kelpaa. Saanko tässä kutittaa? Ei saa. Voi ei. No oli kerran semmonen pupu ja se meni apteekkiin ja se kysyi, että onko täällä palkkanoita. Ja siis mä en siis tajunnut tätä vitsiä, mutta siis mä olin silleen, että lopussa kysyi, että tajusko sä tämän vitsin? Niin joo, tajusin. Mutta enhän mä siis oikeesti tajunnut tätä vitsiä, mutta kun sitten jälkeenpäin joku, en muista kuka tämän selitti mulle, mutta sitten mä tajusin vasta tämän. Niin sitten mä olin silleen, tekonauroin tossa.
Tai mä en muista, että kuinka monta vuotta tästäkin on. Apteekkari sanoi, että ei ole porkkana tätä apteekki. No sitten se pupu tota, poppi pois ja tuli seuraavana päivänä uudestaan. Onko täällä pahaa porkkanoita? Se apteekkari sanoi, että ihan oikeasti, että tää apteekki, että ei täällä ole porkkanoita. Jos sä vielä tuut uudestaan, niin mä laitan sut roikkumaan nauloista tota, korvista tonne seinälle. Pupu poppi pois ja tuli seuraavana päivänä. Onko täällä nauloja? Nauloja. No ei todellakaan ole nauloja, tämä apteekki. Niin se pupu sanoi, onko täällä pakkanoita? Entä sit sanoit? Ei sä naurat. Niin. Joo joo. Ymmärsitkö sä tätä vitsiä? Joo. No niin, sä naurat. Mut siis nyt mä tajusin ton, että niinku siellä ei ollut nauloja, niin sit se ei niinku, sit se niinku uskaas taas kysyä sitä niinku, että onko se nyt porkkanoita, koska se ei ois vaan naulata sitä sinne seinälle. Ymmärsitkö tätä vitsiä? Ei sä naurat. Niin. Joo joo. Aloin nauramaan. Hei, mä onnistun. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään toivottavasti mahdollisimman pian seuraavan videon parissa. Heissaan! Moi moi! Oli oikeesti niin kringen mun kohdalta, kun mä olin tullut, että joo, kyllä mä ymmärsin, vaikka sit mä tein niin tekoa nauru oikeesti. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin muista pistää videolle peukku pystyyn. Niin jos me saadaan vaikka 2000 tykkäystä, niin mä teen tästä toisen osan. Ja joo, tilaa mun kanava, pistä kello päälle ja kommentoi alas jotain kivaa. Ja se olisi nyt sitten, että heippuli heijaa!